No niin, rakkaat katsojat, tervetuloa Konsensuksen nopeeseen numero 8. Tänään meillä on Aleksi Meldo eli Mindi täällä studiossa ja puhutaan vähän STOsta eli STOista. Eli olisiko tämä nyt sitten semmoinen uusi ICO? Kaikki varmaan tietää, mitä ICOt on. Niistäkin on tehty aikaisemmin video, voitte käydä tsekkaamassa. Aikaisempi olisiko se ollut numero 4. STO on nyt sitten varmaankin seuraava kova juttu, että kun tästä seuraava bull market alkaa, niin varmaan rupeaa tulemaan STO sitä, STO tätä. Mikä se semmoinen STO on? No se tulee ensinnäkin security token offering, eli jos ICO on initial coin offering, niin tämä on sitten security token offering, ja security on tämmöinen arvopaperi, eli tämä enemmänkin viittaa niin kuin omistuksiin, eli sehän ICOissa oli iso ongelma monissa, että ne luokiteltiin arvopapereiksi, mikä sitten toi niihin ihan erilaisen ja voimakkaan regulaation, ja moni projekti menikin siinä nurin sen takia, kun tämä Jenkkien SEC rupesi sitten heiluttaa ruoskaa ja pistää näitä matalaksi näitä projekteja, ja totesi, että ne on niin kuin laittomia arvopapereiden liikkeelle laskua. No nyt on tulossa tämmöinen sitten reguloitu STO, ja tämä on mun mielestä aika mielenkiintoinen tulevaisuuden näkymä, ja on täällä, tosiaan Aleksi on studiossa mukana, koska sä, Aleksi, oot ilmeisesti mukana tämmöisissä projekteissa ja koodaamassa näitä security tokeneita. Voiko kertoa vähän tarkemmin, että mikä näissä niin kuin on idea ja mikä se tulevaisuuden lupaus on? No itse näkisin sen idean just sellaisena, että näillä security tokeneilla voidaan tavallaan digitalisoida eri asioiden omistusta helposti. Eli varmaan se key pointti, että se voi olla esimerkiksi yrityksen omistus tai sä voit omistaa osan vaikka jotain kiinteistöä tai jotain ja saada sitä kautta vaikka tietyn osan sitten tuloja tätä sun omistusta vastaan. Itse näen tämän paljon kiinnostavimpana kuin nämä perinteiset utility tokenit, mistä nämä monet ICOt on niin kuin, mitä nämä monet ICOt on sitten jakanut, että niitä ei oikeastaan ole mitään juurikaan arvoa näillä utility tokenilla, mutta tämä security token on mun mielestä tavallaan, mihin tätä tokenisointia oikeasti voidaan käyttää. Niin näissä ICOissahan oli lähinnä se, että ne on niin kuin joukkorahoitusalustoja, jotka ei luvannut näille sitten niin sanotulle sijoittajille yhtään mitään. Että jopa näissä whitepapereissa niin oli mainittuna, että sitten näitä rahojen vastineeksi, mitä tähän projektiin sijoittaja saa näitä tokeneita, niin ne ei sitten tarkoita oikeastaan yhtään mitään. Joo. Mutta sitten taas tämmöiset niin kuin security tokenit, niin niissä olisi sitten oikeasti, sä omistat sitä yritystä, tätä projektia, että sä toimisi sitten erilaisena joukkorahoitusalustana ja mahdollistaisi tällaisen sitten esimerkiksi äänestysoikeuden käyttämisen. Kyllä. Ja niin kuin osakeomistuksen pirstaloinnin hyvinkin laajalle globaalille alalle. Tämä on aika mielenkiintoista. Ja kyllä, sitten tietysti osinkojen jakaminen vielä sitten on oma asia. Kerro siitä vaikka vielä lisää. Joo, eli näillä security tokenillahan sitten voisi rakentaa tämmöisen smart contractin, joka automaattisesti jakaa sun omistusten mukaan sulle sen osingon. Ei tarvitsisi periaatteessa mitään siihen. Ja näitä myös, voisi myös paljon helpommin sitten näitä omistuksia siirrellä eri henkilöiden välillä, jos nämä on niin kuin tämmöisenä tokenisoituna. Mä voisin myydä helposti omistusta jollekin toisen henkilölle. Ja tietysti myös, jos ajatellaan yrityksen niin kuin omistajuuden digitalisointia tällaisiin tokeneihin, niin sitten se mahdollistaa tällaiset hyvinkin helpot esim. Yhtiökokoukset. Liityt johonkin virtuaaliseen kokoukseen ja sulla on automaattisesti se tietty äänimäärä suhteessa siihen sun omistukseen ja sä voit sitten äänestää erilaisia yhtiöitä koskevia päätöksiä, mikä mun mielestä varmasti tulee jossain vaiheessa toteen tulevaisuudessa, että näin tulevaisuuden yhtiöt toimii. Joo, mä oon samaa mieltä, että on ehdottomasti se tulevaisuuden osakeyhtiön malli. Tietysti tässä vaiheessa puhutaan näistä niin kuin vanhoista systeemeistä, että mitenkä ne soveltuu siihen, että regulaatiohan tässäkin varmaan tulee ensimmäisenä ongelmaksi, kun puhutaan, että mainitsit, että voidaan vapaasti
vaihtaa näitä tokeneita sitten ja omistuksia. Sehän kuulostaa tosi hienolta ajatukselta, että sä voisit esimerkiksi, sulla on vaikka joku yksinkertaisimmillaan mobiiliaplikaatio tai tämmöinen lompakko, missä sä säilytät niitä sun omistuksia eri yrityksistä. Ja sitten oot vaikka ravintolassa ja sitten oikeastaan maksat niillä jonkun tämmöisen Atomic Swapin kautta, vaikka muutat ne bitcoineiksi ja sitten maksat laskuja ja näin. Niin tämähän on tosi hieno ajatus ja tähän varmaan jossakin vaiheessa päästään. Mutta tässä vaiheessa, niin missä mennään, niin on just arvopaperilainsäädäntö on aika tiukka ja uskon, että tässä moni projekti, niin kun, jos katsojat miettii näitä, että onko tämä sitten uusi tämmöinen ikohullutus ja kannattaako näihin sijoittaa, niin kehotan katsoja miettiin tosi tarkkaan, että mihin projekteihin sitten lähtee mukaan, että onko he miettinyt nämä regulaatiopuolen asiat, että se ei ole ihan noin vaan, että se likviditeetti tulee sieltä ihan uudella tavalla, että mennään tämmöiseen DEXiin, eli desentraloituun pörssiin, ja siellä sitten vaan vaihdellaan näitä, että on kuitenkin useimmiten nämä liikkeelle laskijat on keskitettyjä tahoja, ja niin ne pystytään alistamaan tämmöisen regulaation alle. Joo, no varmasti toi regulaatio on semmoinen, joka ei ehkä vielä sitten jarruttaa näitä villeimpiä visioita, mutta no en ole mikään, sanotaanko tämän regulaation mega-asiantuntija, en tiedä missä vaiheessa mennään tämän asian suhteen. Kyllä mä uskon, että siihenkin tulee muutos sitten tämmöisellä pidemmällä aikavälillä. Joo, se mitä tässä vaiheessa niin kun kannattaa mun mielestä tehdä projektien, niin ottaa semmoinen proaktiivinen asenne ja lähestyä regulaattoreita, että hei, että me ei yritetä tässä niin kun mitään skämmätä, me ei yritetä polttaa koko maailmaa ja systeemiä alas, me yritetään rakentaa jotain parempaa tulevaisuutta varten ja antakaa, me kerrotaan teille, minkälainen on tulevaisuuden osakeyhtiö, me voidaan kaikki tästä. Juurikin näin. Eihän tässä, parempaahan tässä yritetään rakentaa. Kyllä mä uskon, että lainsäätäjät ja valtiollisetkin toimijat tulee ottaa nämä sitten huomioon tulevaisuudessa. Kyllähän tässä jo nähdään, että eri maissa tämä kryptovaluutta, niin aletaan ottaa yhä enemmän huomioon lainsäädännössä. Ja sitten, että otetaanko ne positiivisesti vai negatiivisesti huomioon, niin se vähän riippuu tietysti maassa lainsäädännöstä. Niin, esimerkiksi niin Suomessa on perinteisesti otettu se tiukempi linja, että yritetään vähän ennemmin tehdä tiukemmin kuin muut vielä jostakin ihmeen syystä, mikä niin. Tietysti sinänsä on yrittäjien kannalta valitettavaa, mutta tietysti toisaalta elämme globaalissa kyläyhteisössä ja me yritykset menee sitten sinne, missä on se suotuisa regulaatio, että siinä mielessä on optimistinen kyllä, että väkisinkin pidemmässä juoksussa niin tämä tulee tasautua ja nämä tulee yleistyä. Joo. Se on vähän harmi, että tässä voisi olla Suomellekin semmoinen yksi iskun paikka, että otettaisiin vähän höllempi lainsäädäntö tässä ja otettaisiin niin tämmöinen innoittori. Valitettavasti näin ei ole vissiin vielä tapahtunut, eikä ainakaan kuulemieni perusteella ole ihan heti tapahtumassa. Joo, kannattaisi nyt ruveta miettimään, että unohtaa ne Nokia-puheet ja ruveta miettimään näitä uusia mahdollisuuksia, mitä tämä uusi teknologia tosiaan mahdollistaa. Mutta pidetään tämä video lyhyenä. Mä oon tekemässä tästä niin koko illan haastattelun vielä, ja toivottavasti tuut sinne mukaan, niin maanantajalla on konsensukseen. Puhutaan tästä oikein pitkällisesti, ja otetaan toivottavasti, jos teillä on katsojat mielessä joku, joka tietää näistä security tokeneista ja haluaisi tulla mukaan keskustelemaan, niin mielellään otetaan mukaan. Ja tosiaan tähän loppuun vielä shillaisin. Me ollaan tänään justiinsa pistetty tämmöinen Money Badger-konferenssi, nettisivu pystyyn ja Aleksi on tehnyt mahtavaa työtä tämän brändäyksen kanssa. On hieno kuva tuolla mun taustalla ja on tarkoitus pitää tämmöinen Bitcoin-pohjainen konferenssi tämän vuoden lopussa jossakin päin Etelä-Eurooppaa. Et käykää ihmeessä tsekkaamassa, mä laitan linkin tuohon kuvaukseen. Se on tosiaan aika sääskettäin vasta tullut idea ja siitä tulee varmaan yksi suurimpia Bitcoin-konferensseja sitten pidemmässä juoksussa, eikö näin niin? Joo, kyllä. Täytyy sanoa, että niin kun kiinnostus on ollut räjähdysmäinen, että mitä, olisiko me 7 tuntia sitten tämän videon kuvausaikaan niin alettu suunnittelemaan tätä. Ja meillä on nyt tähän hetkeen mennessä niin noin 15 vahvistettua puhujaa ja yli 30 ennakkoilmoittautumista ja pari vaihtoehtoista niin kuin paikkaa, missä voitaisiin toi pitää. Ja kyllä vaikuttaa siltä, että me sinne saadaan se 500 ihmistä, ehkä jopa 1000 ihmistä, että ehdottomasti tulee olemaan kova setti. Ja jos tiedätte jotain, joka haluaa lähteä mukaan tähän esimerkiksi sponsoroimaan ja osallistumaan muulla tavalla sitten, apua tarvitaan varmasti. Me tehdään tästä kaikkein kai paras konferenssi. Aleksi, kerrotko vielä katsojille, mistä suhun saa yhteyden, mistä sut löytää? Joo, mut löytää helposti Twitterin Mindi tai Aleksi Meldoja, LinkedInistä, Telegramista, Instagramista, oikeastaan jokaisesta somekanavasta. Nettisivu on vielä vähän päivityksen alla, joten sekin tulee kohta uusi versio. Somesta saa nyt parhaiten kiinni tällä hetkellä.
Ja oliko vielä niin, että sulla oli suunnitteilla ihan oma ohjelmakin Consensus Networkilla? Kyllä, se on tämmöinen vähän metafyysisempi ohjelma, tai jonka nimi on Reality Hacking, eli todellisuushakkerointi. Ja siellä sitten puhutaan asioista, miten voidaan ehkä tietoisesti muokkaa meidän todellisuutta paremmaksi, ja kuinka positiiviset ja negatiiviset ajatukset sitten vaikuttaa tähän meidän ympäröivään todellisuuteen. Tämmöisiä aiheita muun muassa. Joo, tästähän pidettiin pitkällinen keskustelu viime kertaisessa maanantajalla konsensuksessa numero 36, oliko? Laitan siitäkin tuon linkin, käykää ihmeessä tsekkaa. Tosi hyvää keskustelua, ja Aleksi oli siellä mukana myöskin. Ja varmasti Aleksia nähdään kanavalla jatkossa paljon enemmän. Mutta kiitoksia. Kiitos. Katsoit tästä vielä, ja mun nimi on tosiaan Niko, ja löydät mut Telegramista niin kuin aina. Joka päivä on siellä puhumassa aiheesta, ja Twitteristä Omnifin tupla aina lopussa. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Joo, kiitos.